Ei tarvitse yhtään. Vielä pikkusen. Lyhkäsen. Ihan vähän. No. Katoppa nyt sitten näin. Ja teepäs ite nyt perässä. Kato kun se menee aivan. Otapas pallo tuohon ja... Otapas tähän viestiin. No niin, nyt. Otapas nyt. Annan pallo tuohon. Näin ollaan suorassa täällä. Otapas jalat tuohon. Tehdäänpä kaikki ihan kunnossa. Panepas jalat tuohon. Oho. Hyvä. Mä panen. Noin. Ja nyt sitten ne hyvin yhdistetään siitä. Ai miten hienoa. Kato. Olipa hyvä. Vielä kerran tehdään samalla niin. Panna jalat tuohon. Panna jalat tuohon. Just on suorassa. Tuohon pannaan. Käännetään vähän maailmassa. Noin lapaa. No nyt sitten silleen samalla tavalla. Oo! Kato, ihan suoraan mennyt pikkusen oli kova. Vielä kerran. Isä ottaa vähän videoa. Nyt samalla tavalla. Ei tämän pitellä. Näin. Näin. Ihan tällä tavalla. No niin. Siitä nyt semmoinen. Kato. Nyt se menee. Wow. Yes. No niin. Katoppas tätä. Yes. No niin, No, räpsy. Tännekin vielä. On muuten, Erkki on hyvä opettaja.